Mulle luonnossa liikkuminen ja luonnossa oleminen on sitä niin kuin rentoutumista ja rauhoittumista. Eli siellä pystyy olemaan ilman sitä ylimääräistä hälyä ja melua ja kuunnella vaan niitä luonnon ääniä. No, Suomessa on hyvä elää, kun täällä on toimiva yhteiskunta, täällä on turvallista, täällä on puhdas luonto. Niin kuin tämä Oulujoen alue niin on tosi kaunista aluetta ja asun tosiaan Oulussa lähellä Oulujokea. Mä tykkään liikkua luonnossa ja tykkään kesäisin rullaluistella ja talvella tykkään lumilautailla. Minulle tärkeintä vesivoiman parissa työskentelyssä on se, että mä voin mahdollistaa puhtaan energiantuotannon Suomessa ja olla varmistamassa, että se toteutetaan luonnon monimuotoisuutta ja ympäristöä kunnioittaen. Fortum is one of the cleanest energy producer in Europe. Most of the production we have is CO2-free production. Nuclear, hydropower, also wind power and solar power is growing. However, solar and wind power can be produced only when the sun shines and the wind blows, while hydropower can be stored in the lakes and electricity can be produced when it's most needed. Hydropower is the oldest and biggest renewable power production method in Nordic countries. Hydropower is created by channeling the water in the hydropower plant into the turbines, which are rotating, powering the generator to produce electricity. Biodiversity is important for us, and we are all the time working to mitigate the negative effects of the hydropower production. Kaikilla energiatuotannon muodoilla on vaikutuksia ympäristöön. Fortumille on erittäin tärkeää, että mahdollistetaan vaelluskalojen lisääntyminen meidän toimintaympäristössä. Leppikosken voimalaitoksen yläpuolella on 26 hehtaaria potentiaalisia lisääntymisalueita Oulujärven uhanalaiselle järvitaimenelle. Sen takia on tärkeää, että järvitaimenen ylösvaellus mahdollistetaan Leppikosken yläpuolisille alueille. Kalasydän on suomalainen innovaatio, joka mahdollistaa kalojen ylösvaelluksen patojen yläpuolelle. We have these floating fish passage systems like Fish Hut. We are trying to protect fishes. We don't want to harm or damage any fishes, so lake trouts can go over the Leppikoski hydropower station. Clean nature is important here. No hei! Hei! Miten täällä menee? Oikein hyvin on mennyt, eli ollaan saatu kuun alussa kalasydän käyttöön ja paikkaa vaihdettiin viime vuodesta pikkusen ja käännettiin ja verkot on eri lailla, niin kalaa on mennyt todella hyvin. Paljon parempi kausi on tulossa kuin viime vuonna. Eli we make a quite big flow next to the fish hut, and that one is attracting the fishes. Underwater we have 2 entrances and we make interior attraction, and inside the pipelines we have camera systems that recognize the fish. We have pumps, and then the siphoning water starts moving in a pipeline. We make sure the fishes are moving gently inside the pipeline, and the pipeline is always full of water. So we don't just flush them, we just move them slowly. We want to make sure in future the fishes have better chances to survive and the populations keep growing and growing. We need to keep the lights on, to keep the houses warm, to keep the industry running. I have faith in present and future generations as we are powering the next industrial revolution. Solar power, wind power, hydropower will enable the transition to carbon-free energy production. Minä saan toivoa siitä, että toimenpiteet, joita me teemme luonnon monimuotoisuuden eteen, tuottavat tulosta ja me nähdään, että eliöstö voi paremmin.